Mä kyllä veikkaan, että siinä enemmän porukalla käy se, että ne ei enää pelaa sitä peliä, kun ne ei pärjää, kuin se, että ne kehittyisi siitä. No ihan... Mä en tuoda noita pois. Eikö sä nyt voi jo pitun peli ottaa? Tarkoituksena on tehdä porukan pelistä houkuttelevaa vaan niille pro-pelaajille, niin silloin ei ole kyllä ihan ammattitaitoista pelaajaa. Jos mä justiinsa Plattörstillä 1400. Täällä on scoutti ja double tap. Epäilen, jos Apex on kyseessä, niin et. Mä kyllä Apexissa on mitään semmosia. Joo. Sä haluaisit olla. Mä en mennä ennen tänne tollaista mälliä antaa, katso se Plattörstillä. Wow. Ja mitä heitit mällit sillä? No, pretty much. Kyllä se siihen leikasi, kun se olisi siihen. Jos sen näin kauniisti saa, niin... Mitä se nyt siellä ampuu? Mitä se nyt ampuu siellä? Mitä se ampuu tuon drooni? Miettiä jäs tajunnut odottaa sitä, että se muuttuu helposti. Stupid, stupid! Mä et se ampuu sen robotinkin maihin vielä, idio. Mikä vittu takia se viimeistä sen robotin, vaikka se tiputti sen boksiin? Lerssimies. Keskellä käynyt vielä kukas. Mikäs vittu se täällä on? Mikäs se siellä on? Mitä se tänne on jääny? No harmi, ota se kun sä tarvitset. Onhan tää. Mitä lakka? On tuo, tuolla on luittuva. Etuskalla jättää sitä siihen. Etuskalla jättää sitä siihen. Aleksi. No niin, hitto ihan sulta lähekkään näin siellä tosta. Ei ole. Vittu. Located over here. Mä lennän kiveen päin. Vittu, täällä on luutettu. Ratatataa. Onks sun lempi Pokemoni Ratata? Oh. I heard gunshots. Calm down man. Ratatataa. I heard gunshots. Ratatataa. Oh. Noni, nyt musta tuli pikajuoksija. Pikatsu juoksi. Vihollisia edessä. Oikealla myös. Tulee. Tossa. Tossa. Mikä on? Hän on siin. Huija. Tuolta ammutaan sniperilla. Onks sulla oleks sniperia heittää? Täällä.